っと。Tässä on sitten keittiö. Mikä pieni, että minkä enää pitää särkeä? Niin, tässä älä muuta sano. Kaikki pitää niinku aina hajottaa. Jättää se niinku ihmisille näitä tutkittavaksi. Ja... Mutta se on aina se ensimmäinen, että aina pitää kaikki niinku hajottaa. Niin, että jos näkee jonkun, niin ei kyllä lintaa. Kyllä on niinku tota... pienet nää. Tai tuossa toi huone. Aika vanha. Onko tuo kaakeli vai matto? Siinä on... Se on matto. Joo. Todella, todella vanha. Takkia. Joo, vessa. Joo, huomasin. Ilmeisemmin olohuone. Joo. Voisi olla... En tiedä. Onko tämä makuuhuone? Tuo seinä on se rapattu. Tuo betoni. No. Se on. Ei oo betoni. Onko? On, on. Oho. Se on tuossa. On vähän niin kuin joku... Palaa. Kaljaa täällä oli näköjään juotain. No. Rikottu kalja. Tätä kikkiä. Laitettu pahavia sen. Onko tämä niinku pinkopahavia vai? Tämmönen täällä laittaa. No, joo. Ihan kuprulla. Varmaan on kosteutta tullut. Ja niin kuin kylmillä on. Niin. Pakko tuonne kyllä ihan perälle vielä. No, vähän kurkistaan. No eipä se nyt mitään. Pesu on siellä on varmaan suihkut. No. Oli nopeasti katsottu täällä. Kyllähän näistä kämpäistä tuolla joku... ...ottais asiaksi. Niin. Mutta en... Kyllä kun ne näin päästetään, niin kyllä nämä on melkein romutuskuntoisia. Siis niinku... Ihan oikeesti. Joo, näinpä. Se on joku kello. Joo, mä katson, että... Onko turvallista mennä sinne? Eli tässä nyt on... Tiedä mikä siellä on. Tipahtaa vielä. No ainakin. Tiedä onko mikä tässä on täällä alueella. No ei ainakaan uppo tänne. Ja kaikki lasit säreet. Mä en ymmärrä. Tää on niinku Venäjällä oli. No niin. Iso kellari. Tuo tulee sitten jotain, mitä vaan vastaan, kun oven tauki. Niin. Se on aika iso tähtemäri, niin ihan oikeesti. Joo.
ihmetyttää tämä, että kun tässä on ovi, niin tässä on tämmöiset kärpäsverhot, että mikä tämä on ollut. Ja tehdään nyt tommosia laiteta niinku... Se on jotenkin piirroksia tuolla. Mitä on oikein on? Piirrostukset? Siis mä enää... En tiedä. Joku vaan piirrys. Joku tehnyt taideteoksia. Vanhaa hyllyä ollut tuolla. Ei lupa mikään tuolla. Mikä? Mitä ikään on? Merkantile. Ei sano mitään. Se on mennä eka tämmönen kiekolla. Kattava, että... Jos on jotenkin tämmösiä lautoja, ettei astu sitten... Onko täällä joku perunakellari vai? Joo, varmaan. Ne näkyy nää tämmösiä, ne on varmaan pitämässä. Niin. Tossa on ainakin tikka. Tikka. Katsotta minkä vuoden. Me. Mikä? Niin tuo lehti. 97. Keski-Pohjanmaa. Aika uusi. Joo. Tai no, 24 vuotta. Vanhaa, ettei se nyt enää uusi ole. Vähän tuolta. Täällä on sitten saunoja. Tuolla se pesu tuota niin, missä ennen pestiin pyykki. Joo, näin mä vähän ajattelin, että... Valehtui, aika jännä, ei enää niinku... Tuossa olisi tuo luukko kova. Onko Höfors? On. Oh. Pata. Joo. Oh. Joo. Oh. Tässä on sitten sauna. Sähkökiuas. Se on ihan uusi hana, laittaa tommonen uudemmalle. Että ei oo mikään kivikauppa. Mitäs tää tässä seinässä on? Raskaa. Homeetta. Tän puolella, onko tälläkin tota... Olisiko se nää ollut kellari? No. Pommisuojako. No. Lämminvesivaraa. No. Aika iso. Lämmitys. Se on hyvä kysymys. Toi vähän niinku semmonen Porin matti. No niin onkin, kato se on. Niin. Porin matti. Noitakaan ei enää näy. Aika harvoin. Täällä on kans joku
vanha varasto. Tuossa on sitä hometta, mitä sanoo. Tuo sitä vai? Joo. Täälläkin on tämmönen. Katsoppa tähän seinään. Pyssiin tämä. Annetaan oikein. Tähän. Joo, just. Tuossa meni vielä rappuset tuonne ylös. Se meni varmaan siihen, mikä oli sen keskellä. Kattaas. Se on täällä joku huone. No, tässä on joku keittiö. Joo, täällä katsotaan. Asuntoina. Tuossa on purettu kyllä takkaveke. Tää kans vähän kokeilla, ettei. Joo, keitti pahalla. Niin. Täällä on ainakin laho. Täh? Täällä on ainakin tosi laho. Pysyn tässä. Joo. Me ei pitää se ihmeempää olekaan. Siitä on jonkinlainen takka kyllä purettu pois. Tuossa on semmonen pehmeä kohta. Astuu siihen päälle. Tuonne ei kannata sitten mennä. Joo. Siellä on vessa. Kato siihen. Joo, se taisi olla... Joo, tuo oli just se, kellarys katsottiin, niin se oli jotakin oli... No joo. Jääkaapio tuossa. Strömbri helma. Kaapikki on tyhjät. Tuossa on oikein vanha hana. Joo. Ja mä sanoin, että semmoisen remontin joutuisi tehdä tälle, ettei niinku, ei puhettakaan kyllä. Että. Joo, ei. Että kyllä tää on ihan sama kuin tälle jo matala. Joo, mutta turhaa tämmöstä on kyllä pitää niinku pystyssä. Niin pilaa vaan maisemaa ja muutenkin, niin tästä on niinku mitään iloa kellettä. No se on just se. Mutta niinku ennemmin rakentaa kokonaan uuden talon, kun tiedätkö tilalle. Niin, siinä on tontti sitten se tavarat. Niin tuo... Käytiinkö me ihan tuolla perällä muut? Siis joo, kellarissa käytiin ja tuolla käytiin. Niin mä otan tuossa ihan päässä. Niin sitä mä en. Joo, no ei senkaan näytä, että se nyt oli kaikki kiinni. Niin. Ja tuskin se yhtä tästä paremmaksi. Niin. Siellähän se ovi onkin auki.
Sellainen tapaus.